No hei vaan, se on suurleuka täällä tyhjän olutlasin kanssa, joten se kaipaa täytettä. Tämmönen löytyi Alkon valikoimista Sierra Nevada Hazy Little Thing IPA. Tää on 6,7% ja amerikkalainen koko, eli 12. Se on meikäläisessä niin 35,5 senttilitraa. Se on joskus aikaisemmin juonut jotain vähän vastaavalla. Se oli Sierra Nevada joku IPA myöskin, mutta tää on siis nyt vahvempi, eli alkuversio suomalaisittain. 6,7. Todella paljon. Ihan hienon näköinen purkki, tommonen yksinkertainen, mutta pirskahteleva. Siinä on ihan oikeasti mun mielestä tyyliäkin tossa. Sitten auki se. Erittäin hyvä semmonen oikein meukas tuoksu. Tää on vähän tonne lasiin sieltä ja ryhdytään maistelemaan. Se on kivan värinen, mutta melkoisen tumma. Katsotaan minkälaisia rakennuspalikoita tässä on. Aivan ohravehnä kaura, eli aika perinteinen semmoinen mehustelutyyppi. Tietysti humalistahan se on kiinni myös. Jännä tuoksu. Tässä on jopa ihan sellainen niin kuin vähän savuviskimäinen aromi. Tosi erikoista. Joitain tuplaipoja, tuplaneipoja 8% paikkeillakin on. Sellaisia, jotka ei kyllä alkoholilta maistu, mutta muuten tosi hyviä ja rotevia. Tää on kyllä sitten taas selkeästi alkoholimakunen. Aika kitkerä ja katkera. Ei kyllä ole mikään kovin hyvä. Ja vielä kuitenkin alle 7%. Ei mene jatkoa. En tiedä mitä humaloita tässä on, onko tässä mainittu. Tuossa on jotain tekstiä, minkä päällä on tuo valkoinen lappu, missä on suomeksi ja ruotsiksi on liimattu, mutta siinä ei lue. Muuta kuin missä tää on tehty ja toi ohravehnä, kaura. Tää on itse asiassa jonkun verran jopa pahan makusta, tai jos ei nyt ihan pahaa, niin ainakin semmoista vähän keljun makusta. On se aika tommonen heisin näköinen, mutta maku on kyllä aika tunkkainen. Tuoksus on kyllä tosi paljon samaa kuin maussakin. Tunkkaisuutta, ei hedelmäinen. Painostava, raskastekoinen, vahva. Kyllä se nyt juo, ei tää niin paha ole. Mut sellainen, ettei tarvi ihan heti tai koskaan toista. Jossain kuppilas, jos pienessä hönössä on ja joku tulee tarjoamaan tällaisen, kyllä sit menee, mut omaehtoisesti en hanki kyllä tällaista. Se on oikeesti jännä, kun oikein syvää vetää tuolta henkoseen, niin todella semmonen niinku selkeä, savuinen viskin tuoksu. En tiedä mistä tähän on tullut, maussa ei ole häivähdystäkään siitä. Se on epäselvä, humalainen, maltainen, mutta tunkkainen, katkera. 40, ei irtoa sen enempää. Kyllä minä nyt tän juon, kun tulin ostaneeksi, mutta se oli sit siinä, ei kyllä, ei maistu. Kiva, kun kattelit tämän videon ja nähdään taas joskus. Moi. Ja ihan hyvä huomata, että on paljon erilaisia oluita, on hyviä ja ei niin hyviä, mutta juotavia. Joskus tulee ihan huteja ja tämä on kyllä nyt sinne hutiosastolle aika hyvin, vaikkakaan ei nyt ihan täysin mahdoton. Että on todella paljon huonompiakin. Kyllä tämä nyt pesee ja maltaa oikeastaan kaikki suomalaiset ja virolaiset, tai sanotaan kaikki bulkkilaakerit, mitä on maistanut. Olipa niissäkin sitten jotain juotavia, niin siitä huolimatta. Ja nyt joku voi ehkä huomioida tällaisen seikan, että minä olen esimerkiksi Lidlin punaiselle kotimaiselle antanut muistaakseni aika hyviä pisteet johonkin 7-8 luokkaa tällaista. Niin se on siis paljon ennen aikaa, kun olen oppinut tykkäämään näistä kunnollisista oluista. Mutta eipä siinä mitään, katsellaan taas jollain videolla. Moi!